Okei, tervetuloa Ilves HJK, tasapeli 1-1, Atomu Tanaka 1-0-1 ja Jonne Jelm 1-1 tasoitus tänään. Mika Lehto, sua HJK valmentaja, millä fiiliksin katsoit omiesi otteita tänään? Tietysti kun vastustaja Ilves tasoitti tuossa lopussa meidän johtoaseman, niin totta kai se ottaa päähän. Ei saanut pidettyä omaa maalia loppuun asti puhtana. Meillä oli hyvät mahdollisuudet siinä tehdä se toinen maali, sitä ei saatu aikaiseksi ja loppua kohti. Ilves oli tosi vaarallinen meidän boksissa, kun sinne saivat pallon ja sieltä se maalikin sitten tuli loppuluvuksi. Siinä on pari asiaa, mitä tästä pelissä pitää viedä mukana taas eteenpäin. Silloin kun se peli olisi voitu ratkaista toisella maalla, sitä ei pystytty tänään tekemään. Ja sitten myös tuommoinen oman boksissa pelaaminen, ykkös-, kakkos-, kolmospallojen voittaminen, että me saadaan ne joko purettua tai ainakin peitettyä sitten kaikki vastaan yritykset. Ja niissä oltiin sitten tuossa lopussa kyllä vähän lirissä ja pari asiaa taas eteenpäin ja 3 päivää seuraa peliä. Sitä kohti. Kiitos. Sitten Ilveksen valmentaja Keith Armstrong. Yksi tasapeli. Tyydyttääkö tämä? Miten katsoit Ilveksen otteen tänään? Joo, tietenkin me tiesimme, että HJK tulee hallitsemaan se peli. Tässä on äärimmäisen laadukas joukko ja laadukaita pelaajia ja laadukas valmentaja itse asiassa. Mutta mä sanoisin, että me näytin se standardi, mikä me olemme löytynyt tässä pelissä. Ei aina niin kaunista, mutta me oltiin todella yrittelijäitä. Me tiesin, että se on HJK vastassa. Jos meillä olisi ollut sama asenne mun mielestä maanantaina Rovaniemi vasta, me olisi voittanut senkin peli. Ja nyt me on löytynyt sen standardi, kuinka taistella vastustajan kanssa, saada se pallon nopeasti eteenpäin. Silloin kun pikkuhiljaa saadaan meidän kokenemat pelejä myöskin takaisin, se tuo meille todella paljon varmasti ensi kuun aikana. Mutta voi olla tyytyväinen, että etukäteen ajatellaan, että jos on saa pistet HJK:lta, se on aika hyvä saavutus. Ja se on meiltä hyvä peli ja hyvä saavutus. No, kiitos. Sitten lähdetään jakaa leistölle vuoroja. Kysymysvuoroja lähdetään aamulla ja sitä liikkeelle siitä, Pekka. Keke, mitä sä ajattelit ekan jakson jälkeen ja mikä oli sun viesti siinä vaiheessa joukkueella? Oliko se tyytyväinen ekan jakson? Jotkut asiat oltiin tyytyväisiä, mutta me halusimme sitten saada pikkusen painopiste siinä ylemmässä, että me oltiin suutkoit passiivisia kuitenkin tiedossa asioissa ja halusin sitten yrittää viedä se peli pikkusen enemmän. Ongelma on se, siinä on tietenkin, se pitää tehdä varovaisesti, koska pari-kolmi kertaa kun me ollaan näin tehty, se on vastustaja jo rokottanut, niin kuin sä hyvin tiedät. Mutta se pääasia oli se, että kurinalaisuus täytyy pysyä ja sitten se sama tahto pitäisi pysyä. Muijakin kysymystä sitten sieltä lähdetään. Joo, Sassuroina on ilta lähtee. Pana Lehko sulle kysymys. Oletko tyytyväinen teidän pelaajien työmoraali ja intohimo tänään? Joo, en mä niistä halua sen kummempaa ihmetellä, että johdettiin hyvin pitkälle peliä ja enemmän mua harmittaa se, että me ei saatu sitä ratkaistua sillä toisella maalilla välillä tehtiin muun muassa erittäin hieno maali erittäin kontrolloidun hyökkäyksen jälkeen ja siinä oli joku toinen tai monia samanlaisia hyökkäyksiä, mitkä sitten päätyi maaliin ja silloin sielläkään ei koskaan kysyisi tuolla kysymystä. Se on kysymys sieltä. Joo, Harmo Koskela, mä Apulehden toimittaja. Mä kysyn tästä Tammella jo 5000 ihmistä. Miltä tuntui helsinkiläisistä, millä kekestä? Totta kai, kaikki varmaan paikalla nautti siitä, että oliko jopa loppuun myyty. Tämä on hieno paikka, jalkapallostadion yleisö lähellä ja ympäri kenttää, ei vaan niin yksi pääkatsomo ja peltoa ympärillä, vaan joka puolella kiinteät, tai on tämmöiset suht kiinteät niin katsomut ja hieno paikka tämä on pelata ja tosiaan tupa täynnä, niin ihan mieletön hatunnosto kyllä niin tamperelaisille, he tulivat tänään katsomaan ja tietysti kannustamaan omia. Ja meilläkin oli hyvä kannatusjoukko tuolla, että sinänsähän tämä on niin hieno tapahtuma. Onko jatkokysymys? Siis Kekelle myös.
muutama kommentti tästä. Joo, no, minä sanoin siitä etukäteen siinä, mutta olen katsonut kaikkia. Siinä näki meidän pelaajissa, että saa enemmän irti, eli on tämmöinen yleisö mukaan. Me puhuttiin tästä julkisesti ennen peli, että jos me saadaan fanit mukaan, että saadaan meille sitten lisä 16 mies. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että tamperelaiset tuli tukemaan, että jos haluaa, että jalkapallo pelaa liigatasolla tulevaisuudessa mun mielestä. Keke, millainen tulos henkilökohtaisesti on? Kuinka paljon lämmittää? Ja tietenkin lämmittää paljon, koska mä olen harvinainen joukko, joka saa piste HJK:lta mun mielestä. Että se, tietenkin se lämmittää todella paljon siinä mielessä. Että se, mikä meidän parhaita esitykset on tullut, kun meillä on pieni breikki tulossa itse asiassa. Kun meillä on ollut tämä tiivis tahti, se on ollut aika raskaita. Kun me voitettiin Veps vieras, se oli 6-7 peliä ennen seuraava ottelu. Kun me voitettiin Lahti, meillä oli aika pitkä breikki, oli se 9 päivää. Kun me voitettiin Inter Turku, meillä oli semmoinen 9 päivä breikki. Nyt meillä on taas semmoinen 8-9 päivä breikki. Mä en tiedä, pojat ilmeisesti nautin nämä pitempiä breikit sitten tässä. Meidän pitää löytää sitten tätä kun on nämä ruuhkapaikat, sitten samanlainen taistelutahto. Mistä sä saat tässä sun duunissa tällä hetkellä nautinnon? Miksi sä palasit tänne ruohonjuuritason hommaan? Mä asun täällä Tampereella ja mulla on pojat täällä Ilveksessä ja tiedot asiat. Ja sitten siellä kun mä olin Seinäjoella, meillä oli paljon tekemisessä Palkarin Simon kanssa. Ja Simo on äärimmäisen hyvä nuori valmentaja, paljon hyviä ideoita. Ja mä vedin jotkut treenit just ennen kuin Simo tuli sinne Seinäjoelle ja se tilanne vaan kehittyi. Sitten sen kautta. Oletko sä ollut tyytyväinen tai et varmaankaan ollut tyytyväinen tämän kauden puolustuspelaamiseen? No, meillä on se suurin ongelma nimenomaan, jos sä kysyt Jose Marinolta tai edes Panassa varmasti haluat pitää se 4 puolustuslinjat stabiilina tai sama 4. Että kun sä tiedät, jos Chelsea pelaa, niin sä tiedät joka ikinä jätkää, missä ne pelaa. Mutta valitettavasti meillä on justin Antti Koskinen on ilkaa tällä hetkellä nivelsidet poikki, hän on vielä kuukausi pois. Heikki Aho, siellä on iso varas meni paikaltaan, eli se on muutama viikko vielä pois. Välillä on ollut Ojanperä on ollut kipiä esimerkiksi. Eli me ollaan joutunut niin kuin muutaman se joukkue puolustus koko ajan. Se on kosteuttanut, me ollaan päästänyt 26 maalit jo. Sitten seuraava kysymys, onko siinä aamulla ollut Hesarilla kysymystä? Kuinka paljon tässä oli teidän kokoonpanosta tuollaista kierrätystä, että siellä nyt oli vissiin veli Lampi loukkaantuneena. Noin muuten niin. Moren sairastui kans flunssa kuumeeseen tuossa eilen illalla ja oikeastaan aamulla sit ratkaisi, että hän jää pois tästä pelistä. Et siinä oli muutama tommonen tapaus ja tässä on 3 peliä nyt maanantai, tänään on perjantai ja taas maanantai pelataan. Eli mitä se sit haluu laskea, 8 päivää vai 7 päivää, 3 peliä ja silloin totta kai saatava myöskin hyviä tuoreita jalkoja sinne kehiin ja totta kai siinä muutaman pelaajan kohdalla oli myös tästä kysymys. Miten Pana, pärjääkö tämän kaltaisella esityksellä mestarien liigan karsintaottelussa? Niin, jokainen peli on aina erikseen, mitä voi sinänsä verrata. Yksi vieraissa, jos pitäisi lähteä pelaamaan sitten sitä niitä kovia joukkueita vastaan niin yksit vieraisi, niin sehän ei ole kovin huono tulos. Amatöörit kuitenkin. Me voitettiin Ilves 2 vastaan 1 kotona ja nyt 1-1 vieraissa. Me oltaisiin menty tästä ottelun parista jatkoa. Sä uskot, että Ilvestä voi verrata Ventspilsiin? En mä lähde vertaamaan. Se on vaikea, tosi vaikeaa kyllä. Jokaiset joukkueet on ihan erilaisia. Tehkää teidän vertaus, sitten mä uskalla siihen sanoa. Varsinkaan kun en ole vielä nähnyt Ventspilsiä livenä tässä. Tiedän ehkä totta kai niiden niin kuin historian ja muuta, mutta... Sä olit siellä pelaamassa. Siitä on niin kauan aikaa. Ei, silloin 2001. Siitä ei kannata enää paljon muistella niitä asioita. Sitten kysymyksiä vielä aamulehti. Vana, miten sun arki, onko paljon asiat muuttunut sen jälkeen, kun jäit pois maajoukkoista? Mähän olin vaan silloin, kun maajoukkue kokoontui siellä ja en tiennyt
muina aikoina keskityn hoitoon valmentamiseen, niin kuin teen tälläkin hetkellä. Seuraava maajoukkue kokoontuminen taitaa olla syyskuun alussa, että silloin tulee niin eka hetki sitten, kun en ole siellä mukana. Muuten tämä on siis niin kuin aikaisemmin. Keke, mitenkä tuo stressitila tuntunut susta, kun joukkue on hävinnyt ja näin päin? Stressi? Niin, mä tarkoitan, onko sulla stressiä, kun päävalmentaja kantaa nyt vastuun ja sillä lailla sä oot näistä omissa sivussa? Niin... Tietenkin mä tykkään voittaa niin. ja mä en koe stressi siinä mielessä. Mä sanoisin, että mä olin jollain tavalla stressaantunut aikaisemmin tänä vuonna, kun mä olin tekemässä 80 tuntia viikkoja. Mutta mä olin kahdessa Champions League-studiossa, mä olin Premier League-studiossa, kahdessa meetingissä Helsingissä, mä olin ajamassa koko ajan Helsingin ja Tampereen välille. Silloin, nyt on kesä, nyt on hyvä, mä takan sen. Vaimo näkee mut, eikä liikakin, mä veikkaan, mutta se ei ole vaihtunut lukun vielä. Ja tuota, lapset saa vietä jonkin verran aika niiden kanssa, että se on ihan kiva tällä hetkellä itse asiassa. Täytyy muistaa, että nämä tilanteet on ollut mulla aikaisemmin. Että mä oon saanut poistettu hyvin Wikipedestä, että mä oon tippunut Mariehamn IFK 2-3, Vaasa IFK 2-3 esimerkiksi. Kyllä on niitäkin tilanteet ollut. Mutta Meillä on hyviä pelaajia, meillä on todella hyviä tyyppiä ja meillä on vaan se vaikeampi tilanne kuin jotkut muut seurat tietenkin. Ja se on peleistä kiinni. Niin kuin mä sanoin, ne on nyt luonut oma standardit. Me en oteta vähemmän kuin mikä ne antoivat tänään. Onko tämä keino kuitenkin tämän kauden maukkain tulosta nyt? Tietenkin se oli magia tietenkin siinä mielessä, koska jos katsoo etukäteen HJK vasta Ilves, hallitseva ja todennäköisesti tuleva mestari ja eniten maalit tehty, vähintään maalit päästetty. Meillä oli vähintään maalit tehty ja eniten maalit päästetty. Eli siinä, jos sä katsoit ne kaikki statit, kyllä oli. Se on aina kiva saada niitä isoilta tuota, pistettä. On selvä asia. Täytyy muistaa, mä oon Newcastle-fani. Mä aina juhlin, kun me saadaan jotain pientä muroja sitä Manusta ja Liverpoolista ja kaikki muista suurseurasta. Mulle on aika makeita. Niin. Onko vielä Eestilä kysyttävää valmentajilta? Jos ei, niin kiitän valmentajaa ja siitä Eestilä paikalla olosta. Ja kiitos. Kiitos.